Tässä esimerkkiä tuohon Scormiin, että millä voi tehdä. Eli tämmöinen ohjelma on olemassa kuin Exe. Ja otan siitä nyt tuohon Windowsin, jonka asennan tuohon sitten valmiiksi. Jos asennus ei lähde kulkee, niin tuosta suora linkki. Sitten päästäänkin asennukseen. Eli melkein valmis asennus. Kyllä se sieltä vielä tulee. Ja välillä palomuuri tietysti niin kuin ilmoittelee, kun asennan tässä uutta ohjelmaa, kun siinä on tuo Komodo ilmaisversio. Ja nyt siellä on asennettu sitten toi ohjelma nimeltä Exe, joka löytyy tuosta. Ja tämän näköinen on tämä käyttöliittymä. Täältä voi laittaa projektille tiedot. Ja taustakuvan voisi laittaa tuolle yläpalkille, mutta en laita. Sitten tekijän tiedot. Sitten tässä on lisenssi. Alapalkkiin ei mitään. Noihin ei tarvi, sitten metatiedot. Ja kun ei muita tekijöitä, niin tohon ei mitään. Päivämäärä tulee siis tässä muodossa, eli vuosi, kuukausi ja päivä. Ja tosta vielä kieli. Ei tarvitse välttämättä laittaa, eli siihen tulee semmoinen edellinen seuraava painike, koska ne ei välttämättä kaikissa järjestelmissä toimi.
Ja kun nämä on valmista, niin apply, eli se on tallennettu. Ja sitten lähdetään tekemään sitä, eli laitetaan sinne tosta ensinnäkin uusi sivu. Klikataan 2 kertaa ja pannaan vaikka, että johdanto. Noin, ja kohtaan authoring tossa, niin siellä on tuo johdanto, ja sillä sitten, jos halutaan sisältöä, niin tuosta. Ja voi kirjoittaa normaalisti, on myöskin kaavaeditori, jolla voi kirjoittaa latexia. Ja voi tietysti tehdä linkkejä ulospäin, sisäänpäin materiaaliin. Esimerkiksi otetaan joku PDF, johon linkitetään mulla nyt ei PDF tällä koneella olekaan. Pannaan siitä vaikka tommonen linkki. Niin silloin se tekee sen, että jos tuo PDF olisi oikea PDF, niin se ottaa sen PDF mukaan myöskin siihen pakettiin, kun se on tällä tavalla koneen sisäisesti linkitetty. Ja kun valmista, niin tallennetaan. Se on noin, sitten tehdään toinen sivu. Se meni nyt ton sivun alle vahingossa, siirretään tosta se 1 taso ylöspäin. Pannaan vaikka, että kysymyksiä. Noin. Ja tehdään näitä SCORM-kysymyksiä. Eli tehdään tämmöinen jouluaiheinen. Onko joulupukki olemassa? Kyllä. Ja sitten pannaan vaihtoehto numero 2. Ei, joka olisi tässä väärä. Ja jos mä nyt haluan tähän sitten niin kuin uuden kysymyksen, niin tästä. Eli kun tuossa meni tuo joulukysymys. Laitetaan sillekin nyt, että joulu. Ja itse asiassa tämän olisi voinut tehdä helpomminkin, eli suoraan tuosta ottaa tuo, että lisää uusi kysymys, jolloin se jatkaa siihen samaan. Eli tähän, että ja näin, niin sitten siitä puuttuu oikea vastaus, niin silloin se ei hyväksy. Ja sitten kun tämä on valmis, niin tietysti tämä voi tallentaa tämän projektin.
Noin, mutta tästä voi myöskin tehdä tämmöisen, että tekee tästä tämmöisen SCORM-paketin tai tämmöisen IMS Content Package. Molemmat menee yleensä oppimisympäristöön. Mä nyt teen tästä suoraan tämmöisen SCORM-paketin. Noin. Olisin voinut tehdä siitä myöskin tämmöisen paketin, joka onkin sitten web-sivu. Eli web-sivu, jolla sijaitsee nämä kaikki. Ja laitetaan sen nyt myöskin tonne, vaikka tonne. Niin tässä nyt on vähän näköä, minkä näköinen tämä on, eli tässä on tämä aloitussivu ja sitten tässä oli tämä linkki, joka nyt tällä kertaa oli kuvaan eikä PDF:ään kysymykset. Näissä voikin näköjään olla, että ne ei tässä HTML-muodossa toimi, mutta viedään sama paketti sitten tänne oppimisympäristön puolelle. Ja otetaan täältä nyt sitten yksi kurssi. Tai no ensinnäkin yksi kurssi, jossa on tämmöinen ihan oikea paketti nyt sitten nähtävällä. Eli kun on kurssidokumentit ja täällä on sitten niin kuin laitettu tämmöinen valmis SCORM-paketti. Niin tältä se näyttää, kun täällä on sitten kaikki sisällöt paikallaan nätisti. Mutta mennään vielä tonne, eli kuinka se lisätään. Eli yleensä oppimisympäristössä on tämmöinen paikka, mihin tulee sitten opettajalle, kun oppimisobjektien hallinta, uusi oppimisobjekti, lisätään SCORM, valitaan se tiedosto. Se on todennäköisesti toi. Noin, eli nyt siellä on SCORM-paketti ladattuna, jolloin se on näissä kurssidokumenteissa. Tämä sama, ja jälleen täällä toimii nämä, että jos olisi tuonut siinä mukana dokumentteja, ja täällä luultavasti toimii nyt sitten nämä kysymyksetkin. Ja nämä tallentuu sitten nämä vastaukset myöskin sillä tavalla, että opettaja pystyy ne näkemään. Eli se näin lyhyesti, että mitä toi SCORM sitten noin niin kuin käytännössä tarkoittaa, millä niitä voi tehdä ja miten ne liitetään tuohon oppimisympäristöön ja lyhyt demo siitä, kuinka ne toimivat.